Hei moi! Jokainen varmasti tietää, että netistä löytyy vaikka ja mitä ikinä keksii kuvitella. Aloin tuossa yksi päivä miettimään, että mitkä olisi netin oudoimmat sivut. No, laittelin kaverille viestejä ja pyysin te lähettämään oudoimpia sivuja, mitä ne ikinä löytää. No, minä sainkin aika monta sivua ja ajattelin, että käytäs niitä nyt vaikka läpi. Katsotaan, miltä ne sivut näyttää. Okei, ja ensimmäisen sivun nimi on www.viittehet.net. Okei. Eli se näyttää tältä. Siinä on pää, korva ja silmä. Okei. Hetkinen. Kop. Okei, filmitykki, sirkustelta. Mitäs sieltä? Palloja. Otas tosta vihreä. Näin. Okei, mitäs sieltä voitais? Hetkinen. Mitä? Nenä lähti irti ja tuli takas. Okei. Nyt lähti silmä ja tuli suusta ulos. Ihan normaalia vai mitä? Mitäs täällä? Nyt se söi sen pallon. Ja korvista tuli liekit. Okei. Ei mitään. Mennään seuraavan sivulle. Ja seuraavan sivun vuoro. Ja se näyttää täältä. Okei, eli sellaista. No, mennään kolmannelle sivulle, joka näyttää täältä. Okei, tässä on nähtävästi ideana vaan katsoa, kun pekoniviipaleet paistuu pannulle. Mutta ei mitään, tää näyttää aika mielenkiintoiselta, ja tätä vois katsoa itse asiassa vaikkapa koko päivän. 2000 years later. Tätä katsellessa kyllä tulee aika kova nälkä, joten eiköhän mennä eteenpäin. Okei, ja neljäs sivu näyttää tältä, eli aika valkoiselta. Okei, nyt halkesi näyttö. Nyt se meni rikki kokonaan. Okei, nyt tuli musta ruutu. Okei, tämän ideana on selvästi se, että saadaan näyttö hajalle helposti. Okei, käydäs katsoa, mitä seuraava sivu tuo tullessaan. Okei, tämän seuraavan sivun nimi herättää jo hyvin paljon epäilyksiä, mutta ei mitään, käydään katsomassa. Okei, siinä on näköjään joku vanhempi mies, jolla on sensuroitu. Uskallaanko klikata? En tiedä, kestääkö minun mielenterveys enää enempää, mutta eiköhän mennä seuraavalle sivulle. Joka näyttää tältä. Okei. Ankkoja, joilla voi näköjään piirtää. Näköjään tässä pois päältä, mutta okei. Kiva sivu. Toka vika sivu jäljellä onneksi. Ja tää sivu oikeasti pelottaa, nimittäin tämä nimi ei näytä todellakaan lupaavalle. Mutta käydäs kattoo. Okei, siinä on joku nainen, jolla on omena pöydällä. Oho. Stippu. Joku potkasi sen kengällä. Okei, onko se enää syötävää? Voiko sä... Oho. Okei, eikö tässä ole muuta ideaa? Tossa on kuin sydän. No. Okei, tässä ei ole näköjään mitään muuta ideaa kuin syö vaan omenoita. Okei. Ja vikasivun jäljellä, onneksi nimittäin en olisi kestänyt näitä enää enempää, mennäs kattoo mitä se näyttää. Okei, siinä on näköjään joku papupurkki. Ups, se räjähti. Joo. Okei. Joo, Tapoinko me toisen pavun?
Ja kolmannen. Mut hei, eiköhän tää video ollut tässä. Jos satut löytämään lisää tällaisia outoja nettisivuja, niin laita toki linkkejä minulle, esimerkiksi vaikkapa Instan kautta tai Snapchatin kautta tai Facebookin kautta, nimittäin en ole varma, että pystyis tonne YouTube-kommentteihin laittamaan mitään linkkejä. Mutta joo, hei, käy toki tsekkaa edellinen video jostain täältä, klikkaat sieltä, niin pääset sinne. Mutta eikä tässä muuta, nähdään seuraavan videon merkeissä. Se olisi moikkaa!